Peli päättyi 1-2 Hermeksen voittoon. Tiukka matsi. Ville Heikkinen, mihin ottelu ratkesi? Ratkesi meidän virheisiin ja oltiin pelin päällä, mutta tänään kävi näin. Millaisella tasolla joukkueen erikoistilanne pelaaminen on? Tänään teitte maalin ylivoimalla ja pääsitte maalin myös alivoimalla. Niin kuin mä sanoin, että virheitä sattuu kaikille ja ylivoima on toiminut ja tänään tuli myös yksi omi, että näitä käy välillä. Millainen fiilis sulle ja koko joukkueelle jäi pelistä? Teillä oli palveri tuossa, niin minkälaisella fiiliksellä? No kyllä meillä on vahva joukkuehenki ja hyvä jengi tuossa kasassa, että ei me tuollaisesta lannistuta, että perjantain taas seuraava paikka näyttää, mitä tulee. Millaiset tavoitteet sulla on tämän kauden osalta ja tulevaisuudessa 2-5 vuoden päästä? No tällä kaudella olisi tavoite, että tulisi paljon onnistumisia ja saisi pelata mahdollisimman paljon ja lyödä itseensä läpi. Ja olisiko kiva, joskus ulkomailla pelata, niin mikäs siinä. Ja millaisilla mietteillä tästä kohti perjantain pelitat-kamppailua täällä Rovaniemellä? No hyvillä mieli, että ei ole pelittua vastaan tällä kaudella pelattukaan, että tulee varmasti kova jengi tänne vastaan, että uskon, että hoidetaan perjantaina, kun pelataan vaan samanlaista peliä ja jää omat virheet pois. Jees, ei muuta kuin onnea perjantain pelitat matsi.